Vielä kun näkis se jossain baarissa, niin vittu varmaan olisi sama meininki vittu. Kyllä niin vammanen äijä vittu. Ei vaan kaikkea hyvää hänelle. Siinä sulle vihje, mistä mä tuun. Vittu mikä laki taas. 300, 200, 100, 70, no niin. Näit sä mut siitä vittu. Näin. Täs kautta täältä nyt täältä päin. Ai vittu! Kuole! Kuole! Vittu! Ai se on haali. 6-3-5-5-llä. Onko joku vieras mappi, niin vittu tää ihan perseestä. Mä hävin aina. No tää on meille yhtä tuttu. No siellä ei oo ketään. Onkos täällä oottamas? Vittu siinä oli jotkut perkeleen portaat. Ja ei tullu. Mä tuun täältä, kuulet sä mut. Toi ajoitus! Toi ajoitus! Toi ajoitus! Vittu mä tähtäisin koko ajan siihen, sit kun mä käännän hetkeks pois, niin sit sä tuut siihen. Vittu CS, vittu tanas tuon peli. Vittu mun koko ajan vahingossa vaan konsolen, kun on ne vitun jännittiin. Tää oli hieno, se on pelattiin pikku paukupäissä, että... En mä oo koskaan pelottaa paukupäissä. Aivan. Mitä sä niinku oikein tarkoitat? No. Onneksi otit läikkää sit vitun liekistä. Mä luulen, et sä näet mut, mä odotin tähän yllätyshyökkäys. Mä näin, kun sä menit sinne, vaan se mulla ampuu sua selkää. Ja se ampunut kuitenkin ohi ja sä oot tappanut. Vittu, sulla on paljon kärsivällisyyttä kyllä tässä vitun paskassa. Mitä ikinä tuu enää tänne vittu midiin saata? Mä haluan haastaa sua tätä ikkunasta. Tylsä. Mitä hävii? Osuuks mä sun niinku koko ajan? Okay. Vittu mä sulaan tähän peliin vittu. Tää on viimeinen paska vittu.
Paitsi jos tää loppuu 2-2, niin tää voi olla viime. Aha, nyt meni flashy pitkin viikkoon. Tuu nyt midii vittu joskus. No vitu tule saatana. Mikset? Vittu mä joskus jo tappaa. No tää sun nykyinen taktiikka ei tunnu toimiva, pitäisikö sun vähän muuttaa? Niin teet niinku mä sanon. Ai, ei muuten näkyny yhtään sua tuota. Tuut sä nyt midi? Eh. Mikä vittu on midi? On se missä on ne ikkunat. Aa, näin. Se nyt on keskellä. Ammu jalkoihin vittu sua, kun olin niin panii. Tiesi, et sä kuulit, että mä tuun siin. Vittu. Mä oon CT, vittu, tää on 6-1, tää ei vittu. Nyt ei kovin. Saanko kerran kusetta? Ei saa. Okei. Okay. Paitsi minä saan, mut sinä et. En tule. Taaskaan tullu midi. Mikset? Ihan paska paikka. Mulla on se pitu ikkuna siinä vittu. No varmaa vittu! Mitä? Nyt Riku lopettaa pitu liven näytön vittu. No missä sen? Mitä sitä näytä? Kyllä mä tiiän teidän juonet vittu. No mulla on Facebook-puhelu tontsalle tossa mennyt koko ajan. Tuutte nyt mit? Sori, pakko mennä. Moi, pitää mennä. Ja takaa. Ei vittu. Ai vittu, mikä homo vittu. Just se. Tuut sä nyt midi? Ei. Miks te? Miks se tuu? Mitä sä dekke touhuat? Oho, vähän takas. Hei vittu, missä pitusta sä kiersit sinne? No noin rappuset tai mikä toi on toi bittisysteemi tässä. Onneks olit siellä, oli vittu, se oli kyllä sekuntia vaille tosi hävin.
Hei vittu, tuli min... jopa... Tässä, tässä pelissä ei vittu kauaa kestä. No joo, ei mitään vittu. 10 CT-puolella vittu, morjesta vittu. Vittu Pekka se alkaa vittu, tiedätkö vittu, vaan saa varmaan ensi yönä unta vittu. Tiedätkö vittu. Pekka se alkaa. No mikä vittu toi sun palo, et sä vittu näet sen vittu täysillä vittu. Suoraan mun silmiin vittu. Näet sä, näet sä vittu. Sultuna vittu. Niin vittu mun piti tästä mennä vittu. Alle. Ei mut siis vittu miten täältä poistuu täällä. Täältä ja... Mistä? Ai pelistä. No vittu se on helppo eksitty. Tuut se midi, tuut se midi. No! Hei joo! Vittu toi oli! No oli kyllä jo hävyt. No nyt mä voin tulla sinne midi. Ei saatana. No mä oon midis, missä sä oot? Ei! Nyt on VH! Eithän sä nää mua noin vittu! Ai en näe, kun ei sun minä... käsi vittu näkyy. No vitut näkyy vittu, kun sun oma munas vittu. No se ei nyt, ei aina kun hän näkyy. No ei mitään vittu, yhden kerran sai kusettaa. No ei hän saa. No vittu saa. Ethän sä vittu! Mä kuulin, kun sä pudottauduit sieltä. Mä kuulin vittu, kun sä vittu... Oot vähän vapaa äijä vittu.